Mä oon tosiaan Maarit Kahila-Tanja ja tuun Aalto-yliopistosta. On ollut ilo kuunnella näitä edellisiä esityksiä. Kulttuuriympäristön museokenttä on mulle täysin vierasta. Mä tuun maankäytön suunnittelun puolelta. Eli toivon, että tässä tämä mun esitys nyt jollain lailla resonoi ainakin tämän tematiikan kanssa, jonka parissa tänään täällä ollaan, mutta näin sisällöllisesti niin pikkasen mennään eri suuntaan. Erityisesti tässä aluksi mä puhun enemmän osallistumisesta niin kuin maankäytön suunnittelun vinkkelistä, mutta sitten tuohon loppuesitykseen mä oon ottanut muutaman esimerkin, jotka tulee niin kuin lähelle nyt sitten teidänkin osaamisaluettanne. Tuossa on vielä kuva mun väitöskirjasta. Väittelin viime tammikuussa osallistuvien paikkatietojärjestelmien hyödyntämisestä maankäytön suunnittelussa. Eli tässä esityksessä tulee nyt pikkasen myös sitä digitaalisuutta, mistä tuossa äsken mainittiin. Mutta lähdetään liikkeelle. Täällä jo viitattiinkin tähän maankäyttö- ja rakennuslakiin. Eli meillä on laki, joka on hieno ja ylevä ja sillä on kauniita tavoitteita ja tiettyjä tämmöisiä niin kuin ajatuksia, joita se antaa. Ja tietenkin myös, niin kuin, että miten se ohjaa meidän tämänhetkistä maankäytön suunnittelua. Mutta tämä laki on kuitenkin aika väliä ja tilanne sitten niin kuin todellisuudessa on hieman erilainen. Eli esimerkiksi Suomessa niin meillä on hyvin erilaisia näitä osallistumisen vuorovaikutuskäytäntöjä, jotka vaihtelevat ihan kaupungeittainkin. Ja usein meillä on tämän tyyppisiä haasteita, solmukohtia, joihin me ollaan törmätty. Ja nämä pätee kyllä myös ihan tuolla kansainvälisellä kentällä, eikä vaan täällä Suomessa. Eli hyvin usein meillä on muutama asukas, jotka ovat erittäin aktiivisia. Me ei saavuteta tavoiteta kaikkia mahdollisia osallisia. Ehkä se ei ole niin kuin tarpeellistakaan, mutta se on toisaalta hyvin niin kuin pieni se aktiivisten ihmisten joukko. Usein kun kohdataan ihmisiä, niin ne kohtaamiset keskittyvät enemmän ongelmiin ja haasteisiin. Siellä harvoin tulee esille sellaista myönteistä, positiivista palautetta, vaan enemmän sitten käydään kiinni niihin kipupisteisiin. Osallistuminen itsessään toteutuu usein myös liian myöhään. Erityisesti maankäytön suunnittelussa asukkailta saadaan paljon sitä palautetta, että hei, kaikkihan oli jo päätetty ja nyt vasta meitä sitten kuullaan. Osallistumista sanotaan myös, että se ei ole vaikuttavaa. Ja tuntuu siltä, että vaikka mä nyt olen mukana ja yritän kertoa näkemykseni ja tulla kaikkiin tapaamisiin, niin sillä ei ole yhtään mitään merkitystä. Ja tämä on tietenkin haaste siinä mielessä, että miten me saataisiin kehitettyä osallistumiskäytännöistä vaikuttavampia. Ja sitten yksi keskeinen asia, mikä niin kuin tässä munkin työssä on ollut tärkeä, on se tieto. Eli millaista tietoa me itse asiassa osallistujilta kerätään, millä tavoin se tieto on vietävissä käytäntöön ja miten se voisi sitten hyödyntää niitä lopputuloksia. Eli usein koetaan, että se tieto jää näkymättömäksi, se ei niin kuin tule esille kunnolla. Ja sitten jos ajatellaan asiantuntijoiden näkökulmasta, osallistumisprosessit on myös haastavia järjestää. Ne on työläitä järjestää, ne vie paljon aikaa, niissä usein saadaan sitä negatiivista palautetta, eikä usein just tavoiteta laajaa ryhmää ihmisiä. Usein asiantuntijoilla on sellainen olo, että oliko tässä nyt koko tarina, kuulinkohan mä nyt niin kuin sen koko näkemyksen, joka tuolla ulkona on. No. Eli tämmöisiä haasteita kentällä selvästi on. Toinen pointti, mikä on tässä tärkeä tehdä, on se, että just kun mainittiin tämä digitaalisuus, niin meillä on tiettyjä tapoja toteuttaa osallistumista, vuorovaikutusta. Usein nämä tavat on sitä perinteistä kohtaamista. Järjestetään asukastyöpaloja, järjestetään erilaisia tilaisuuksia. Ne on hirveän tärkeitä. Mutta nyt tämä meidän digitaalinen aika on tuonut sen mahdollisuuden, että me voidaan myös kehittää uudenlaisia työkaluja, jotka voi esimerkiksi joitain näitä haasteita vähän lieventää, loiventaa. Eli lähinnä niin kuin mun viesti on se, että sitä vanhaa työkalupakkia ei suinkaan pidä heittää menemään ja unohtaa, mutta sitä työkalupakkia voidaan täydentää uudenlaisilla työkaluilla.
Jos nyt ajatellaan tuolta maankäytön suunnittelun kaupunkisuunnittelukentältä, niin osallistumiskäytännöt voidaan karkeasti jakaa tällä tavalla kolmeen. Ja justkin siitä vinkkelistä vielä, että kun mietitään näitä digitaalisia työkaluja. Eli meillä on paljon hyödynnetään pelimuottoreita, erilaisia peliympäristöjä, esimerkiksi Minecraftia, muita 3D-työkaluja, tämmöistä niin kuin lisättyä todellisuutta. Ne sopii aika hyvin sellaisten pienryhmätyöskentelyyn, kun tavoitteena on tehdä intensiivisesti työtä pienen porukan kanssa. Mutta tämän tyyppiset työkalut ei vielä tänään skaalaudu isolle joukolle. Jonain päivänä varmasti skaalautuu, mutta ei vielä tänään. Ja sitä skaalautumisella mä tarkoitan sitä, että jotkut 3D-ympäristöt, niin ne ei ole kaikkien teidän älypuhelimella vielä niin kuin käytettävissä. No sitten mä jo äsken viittasin siihen, että nämä perinteiset asiat ja perinteinen kohtaaminen on tärkeää, ja niihin voidaan tuoda myös uuden tyyppisiä työkaluja, kuten esimerkiksi tätä 3D-ympäristöä. Mutta sitten tämä kolmas kohta, josta mä nyt niin kun puhun tässä vähän enemmän, on tämmöinen laaja-alainen osallistuminen ja tämmöinen karttapohjainen osallistuminen. Puhutaan Public Participation GIS-työkaluista, eli no, osallistuvasta paikkatiedosta, voisi sanoa näin. Tähän ryhmään kuuluu myös sosiaalisen median työkalut, joilla tietenkin tavoitetaan laaja joukko ihmisiä ja voidaan järjestää laaja-alaista osallistumista, mutta se ei ole sitten mun fokuksessa tänään. Eli me ollaan tuolla Aallossa jo vuodesta 2005 kehitetty tällaisia osallistuvia paikkatietojärjestelmiä. Ollaan puhuttu PEHMUGIS-menetelmistä. Ja tässä niin kuin tullaan todellakin nyt siihen ruohonjuuritasolle. Eli meidän kiinnostus on ollut yksittäisten ihmisten näkemyksistä, kokemuksista, arvoista, jotka kiinnittyy heidän elinympäristöön. Meidän mielestä meistä jokainen on oman elinympäristönsä asiantuntija. Meillä kaikilla on hirveästi näkemyksiä siitä meidän omasta elinympäristöstämme. Ja mulla on haluttu kehittää sellaisia tapoja, joilla näihin näkemyksiin päästään kiinni. Ja tuolloin vuonna 2005 me innostuttiin siitä, että joo, asiantuntijat käyttää paikkatietojärjestelmiä ja siellä on paljon semmoista niin kuin faktatietoa ympäristöstä. Ja me ajateltiin, että hienoa, kun me saadaan kerättyä tätä pehmeää kokemuksellista tietoa ihmisiltä, niin me voidaan tuoda sitä näihin olemassa oleviin asiantuntijajärjestelmiin. No, tämä ei ole ehkä ollut ihan niin yksinkertaista ja yksiselitteistä kuin me tuolloin ajateltiin, mutta nyt aletaan olla jo pikkuhiljaa lähellä tätä toivetta ja haavetta. Ja kuten sanoin, niin me ollaan tosiaan vuodesta 2005 näitä menetelmiä yliopistolla rakennettu. Ollaan tutkittu erilaisia teemoja ja tutkittu näitä teemoja erilaisten käyttäjäryhmien näkökulmasta. Muun muassa lapset ja nuoret on ollut yksi tällainen käyttäjäryhmä. Täytyy sanoa, että he ovat erittäin osaava ja kyvykäs käyttäjäryhmä tuottamaan erittäin laadukasta paikkatietoa omasta elinympäristöstään. Ja näitä on tosiaan nyt tehty näitä projekteja Suomessa ja ulkomailla. Tällä hetkellä meillä on sitten tämmöinen tilanne, että mä itse työskentelen myös Mapita Oy:ssä, jossa me ollaan sitten kivietty tätä teknologiaa eteenpäin. Yliopistolla me ollaan tehty yksittäisiä projekteja, mutta sitten me huomattiin jossain vaiheessa, että kaupunkisuunnittelukentällä on kiinnostusta menetelmää kohtaan. Yliopistolla ei pystytty tämmöistä systemaattista työtä tekemään, niin siitä syystä sitten ollaan viety kehitystyötä eteenpäin yrityksen puolella. Tämä ei nyt ole tämän enempää mainospuhe, mutta on sen takia tärkeä pointti, että tämmöinen pilvipalvelu, joka me ollaan rakennettu, niin sen avulla tämmöiset työkalut tulee paljon paremmin saavutettaviksi. Ja tämä on mahdollistanut sen, että erilaiset toimijat on lähteneet käyttämään tämän tyyppisiä työkaluja. Ja ehkä tämä viittaa vähän tuohon edelliseenkin puheenvuoroon, että meillä on niin kuin ollut vielä viime vuosina aika usein se tilanne, että kaikki haluaa kehittää oman työkalun. Ja siihen pistetään paljon resursseja kiinni. Ja ihan hyvä kysymys on se, että kannattaako jokaisessa hankkeessa ja projektissa aina kehittää uusi teknologinen vimpain, vai olisiko hyvä hyödyntää jo niitä olemassa olevia, koska niitä on paljon.
No joo, mutta sitten ihan niin kuin noin nopeasti tämmöinen katsaus, että minkä tyyppisissä tutkimusteemoissa, millaisissa kaupunkisuunnitteluhankkeissa näitä osallistuvia paikkatietomenetelmiä on käytetty. Eli tuossa ylhäällä nyt näkyy, en tiedä valitettavasti näkyykö ihan sinne kyllä salin perälle asti, mutta tosiaan hyvin, hyvin moninaisia tutkimusteemoja ollaan niin kuin lähestytty tämän tyyppisellä metodologialla. Ollaan tutkittu sosiaalista kestävyyttä, kaupunkirakenteen tiivistämiseen liittyviä kysymyksiä, ekosysteemipalveluiden saavutettavuutta, arkiliikkumista, koettua turvallisuutta, ympäristömuistoja, arkipalveluverkkoja ja liikkumista. Ja tosiaan käyttäjäryhmät ovat vaihdelleet ihan lapsista sitten ikääntyviin henkilöihin. Jos sitten ajatellaan kaupunkisuunnitteluprosessia, niin näitä menetelmiä on hyödynnetty hyvin monissa eri vaiheissa. Suunnitteluprosessithan on usein hyvin, hyvin pitkiä. Niissä voidaan tunnistaa jonkinnäköinen alkuvaihe ja jonkinnäköinen loppuvaihe, mutta välillä ne myös hämärtyvät. Nämä meidän työkalut, niin ollaan huomattu, että juurikin alkuvaiheessa, suunnittelun alkuvaiheessa, kun tarvitaan sitä tietoa, niin tässä vaiheessa suunnittelijat on kokenut, että on tärkeää käyttää näitä, että saadaan kerättyä sitä taustatietoa. Toinen vaihe on sitten ollut se, että kun on tehty jotain suunnitelmia, ehdotuksia tai luonnoksia, niin tuodaan niitä arvioitavaksi samaa työkalua hyödyntäen. Tällaista varsinaista arviointiahan maankäytön suunnittelun puolella tehdään vielä todella vähän. Mittakaavat myös vaihtelee, eli tätä työkalua on käytetty rakennusten sisällä ja menty sitten ihan niin kuin maatasolle. Naapurustot, kaupungit, erilaiset erikokoiset alueet on ollut tutkimuksen kohteena. Ja nyt mä en ehkä mene tähän suunnitteluotteeseen sen enempää, enkä tähän teoreettiseen keskusteluun. Mutta sitten vähän niin kuin vielä näistä. Niin kun ainahan näissä tutkimuksissa ja kun näitä työkaluja käytetään, niin mennään niihin paikkoihin. Ja vaikka mä sanoin, että me korostetaan sitä yksilön näkemystä, niin korostetaan myös sitä laaja-alaisuutta. Eli me halutaan mahdollisimman monelta henkilöltä kerätä sitä tietoa, jotta me ymmärrettäisiin paremmin, mistä siinä paikassa on kyse. Eli tavallaan aina niin kun tavoitellaan sitä tietoa niistä, että mitkä on vahvuudet kyseisellä alueella, mitkä on sellaisia niin kuin magneettitekijöitä, mitkä pitää ihmiset siellä, missä he ovat. Ja näistä voidaan puhua siis ankkureina sitten enemmän näistä sitouttavista tekijöistä. Eli tavallaan niin kuin se houkuttelevuus, se sitoutuminen, mutta sitten jokaisella alueella, jokaisella paikalla on myös sellaisia niin kuin poistyöntäviä tekijöitä, jotka on sitten niitä heikkouksia ja ne on myös niin kuin hyvä saada esille. Että nähdään tavallaan se ristiriita, alueellinen ristiriita. Mutta paikathan on niin kuin aina semmoisia merkityskudelmia. Ja meitä kiinnostaa, mulla on paljon käytetty tämmöistä termiä kuin assemblage, joka on jonkinnäköinen kokouma, kokoelma, erilaisia asioita, merkityksiä. Mutta tässä niin kuin termissä juurikin se fyysinen ympäristö tulee yhteen sen sosiaalisen ympäristön kanssa. Tässä on nyt näkyy yksi meidän tämmöinen niin sanottu laatukukkanen, eli kun ollaan tutkittu tätä ympäristön, elinympäristön koettua laatua, niin tässä nämä kukkasen terälehdet ovat niin kuin isompia sen mukaan, että mitä enemmän asukkaat ovat painottaneet näitä tekijöitä. Huomaatte, että yhteisöllisyys, elämänlaatu on hyvin merkityksellinen asukkaille. Toinen just tekijä on esteettisyys, esteettiset asiat. Tässä on vielä toisesta tutkimuksesta, urbaani onnitutkimuksesta, joka tehtiin Helsingissä ja Espoossa, jossa käytiin myös näitä elinympäristön koetun laadun tekijöitä läpi. Mulla on hyvin usein tämmöisessä, kun puhutaan elinympäristön laadusta, niin käytetty italialaisten alkuperäistä luokkaa, luokittelua, se on semmoinen Bonnes ja Bonaito, jotka ovat tehneet tämmöisen luokittelun, jossa puhutaan ympäristön tunnelmasta, ympäristön ulkoisesta ilmeestä, sosiaalista ilmapiiristä, ympäristön toimintamahdollisuudesta. Nämä on semmoiset niin kuin neljä isoa luokkaa, jotka sitten avautuu eri alaluokkiin.
Ja näissä kyselyissä juurikin vastaajia pyrittiin paikantamaan näitä tekijöitä kartalla. Tätä te ette nyt ainakaan varmaan näe valitettavasti sinne salin perälle, mutta tuossa on muun muassa ensimmäisenä tekijänä ympäristö on kaunis. Eli sillä on aika iso merkitys meille asukkaille ihmisille, että miltä se ympäristö näyttää. Toisena tuolla on sit löytyy kävellen pyörällä liikkuminen on sujuvaa. Luonnonläheisyys on vasta kolmantena. Joissain tutkimuksissa se korostuu hyvinkin paljon, erityisesti meillä täällä Suomessa. Mutta sitten mä pikkasen yritän pompata tänne kulttuuriympäristökentälle. Otan tässä pienen riskin, mutta nämä tulee muutamien tämmöisen esimerkkiprojektien kautta nyt tämä mun esitys. Eli teille hyvin tuttua on tietenkin tämä tunnistaminen, vaaliminen ja hyödyntäminen. Ja tässä mä yritän nyt näiden muutaman projektin kautta vähän reflektoida sitä, että miten näitä työkaluja voisi hyödyntää näissä niin kuin kolmessa eri teemassa. Ensinnäkin kun puhutaan siitä tunnistamisesta, niin on tietenkin niin kuin hyvä ymmärtää se perinteinen lähestymistapa, joka on ehkä ollut aika asiantuntijavetoinen. Paljon asiantuntijatyötä on tehty sen eteen, että on arvioitu, arvotettu erilaisia kulttuuriympäristöitä, kulttuuriympäristökohteita, maisema-alueita. Nyt on se tietenkin ihan hyvä miettiä, että voisiko tätä lähestymistapaa hieman laajentaa ja millä lailla siihen saataisiin mukaan erilaiset muut toimijat. Ja tässä tuli jo niitä esimerkkejä mun mielestä kivasti esille. Ja just millaisia erilaisia työkaluja voitaisiin hyödyntää, jos tätä lähdetään laajentamaan. Me tehtiin muun muassa Hangossa tämmöinen yhteistyöprojekti, jossa oli mukana Tokion yliopistosta tutkijoita, jotka ovat tuolla Japanissa kehittäneet erilaisia menetelmiä, joilla voitaisiin kerätä tietoa asukkailta niillä alueilla, jotka ovat kärsineet tämmöistä isoista luonnontuhoista, eli joissa alueilta, joissa niin kuin koko se fyysinen ympäristö on pyyhkäisty pois. Ja he ovat rakentaneet erilaisia menetelmiä, joilla niin kuin tällaista tietoa saadaan kerättyä. Ja heidän kanssa me lähdettiin tekemään ensimmäistä meidän projektia, jossa kerättiin muistoja. Ja tätä tehtiin Hangossa, jossa oli silloin suunnitteluhanke, kansallinen kaupunkipuistohanke lähdössä käyntiin. Ja tämä oli meille aika kiinnostava ensimmäinen projekti, koska me ei perinteisesti olla näihin muistoihin keskitytty. Ja tässä Hangon keississä niin haluttiin tuoda esille myös kaupungin arkiston näkemyksiä, materiaalia valokuvina. Ja sitten annettiin mahdollisuus paikallisille tuottaa myös tietoa valokuvina, kirjoitettuna tarina ja sitten yhdessä vaiheessa myös äänitettyinä tarinoina, joita kiinnitettiin kartalle. Ja tämä muistojen kerääminen karttapohjaisesti on nyt sitten Hangon keissin jälkeen vähän niin kuin kiihtynyt, voisiko sanoa, näitä on ollut muutama, ettei nyt varsinaisesta mistään niin kuin kovasta kasvusta ehkä ei voida puhua, mutta kuitenkin. Sipossa on tällä hetkellä itse asiassa auki tämä muistojen Söderkulla kysely. Ja Sipossa tehtiin tätä ennen Nikkilässä vastaavan tyyppinen kartoitus. Ja tässä palvelussa tai tässä kyselyssä pointti oli se, että tuotiin näkyväksi asiantuntijoiden keräämä tieto, eli esimerkiksi arvokkaaksi luokitellut rakennuskohteet ja maisema-alueet. Ja annettiin sitten mahdollisuus asukkaille arvioida näitä rakennuskohteita, arvottaa niitä siinä näkökulmasta, että kokevatko he itse kohteet heille arvokkaina, kokevatko he ne arvokkaina paikallisesti Söderkullan näkökulmasta tai kokevatko he ne arvokkaina koko Sipoon näkökulmasta. Ja nämä kummatkin keissit on osa Pilvi Lummen väitöskirjatyötä, eli jos nämä kiinnostaa teitä enemmän, niin häntä kannattaa lähestyä. Pilvi tekee väitöskirjaa Aallossa ja on Sipoossa myös kaavoittaja. Sen lisäksi, että asukkaille annettiin mahdollisuus arvioida niitä
jo asiantuntijoiden ennalta arvioimia kohteita. Heille annettiin mahdollisuus myös kertoa oma näkemyksensä jostain kohteesta, jota ei ollut tällä listalla. Eli he saivat paikantaa omasta mielestään arvokkaan rakennuksen kartalla. Ja tässä on vielä nyt yksi slaidi tästä Nikkilän kyselystä. Ja tätä nyt paljon mietitään, että nämä on nyt tehty tälle projektikohtaisesti, mutta mietitään paljon sitä, että kyllähän tämmöisen työn pitäisi olla jatkuvaa. Eli olisi hienoa toki, että tämmöinen alusta pysyisi ja säilyisi käytössä esimerkiksi Sipoossa, ja näitä voitaisiin kerätä niin kuin koko kunnan alueelta. Ja Sipoossa on myös hienosti hyödynnetty sitten tätä aineistoa muun muassa paikallisissa näyttelyissä, jossa sitten asukkaat ovat voineet edelleen kommentoida näitä ja tutustua siihen kertyneeseen aineistoon. Mutta tämä ei ole nyt ottanut tulta alle vaan meillä täällä Suomessa, vaan meillä on sitten myös muutamia keissejä tuolta ulkomailta. Tässä on yksi esimerkki Santa Monikasta, Rapakon takaa, jossa on tehty kaupunkikeskustaan uutta kaavaa, kehittämissuunnitelmaa. Ja tässä juurikin idea on ollut se, että tiedotetaan asukkaita, eli heille kerrotaan, niin kuin osallistumisessa mun mielestä edelleen hyvin keskeistä on se tiedottaminen ja se tiedon kerääminen. Eli tavallaan se, että välitetään tietoa, kerrotaan esimerkiksi näistä arvokkaista kulttuurikohteista ja sitten pyydetään näkemyksiä näihin liittyen. Mutta sitten mä luulen, että mä oon nyt jo käyttänyt aika paljon aikaa, mutta tosiaan huomaa, että täällä ei ole kelloa. Voiko joku näyttää mullekin jonkun merkin? Joo. Mutta sitten tämä vaalimiskysymys on tietenkin hankalampi. Vaaliminen ja säilyttäminen tapahtuu perinteisesti määritysten ja luokitusten kautta, mutta jos tätä niin kuin lähestymistapaa haluttaisiin jotenkin laajentaa, niin miten, kysymys on ehkä, miten saataisiin tähän niin kuin mukaan myös kolmas sektori, yrittäjät, maanviljelijät, oppilaat, koulut. Tämä on minulle ehkä näistä vaikein kohta, mutta tässä näette nyt esimerkiksi vähän näitä muistoja kirjoitettuna tuolta Hangosta. Ja kyllä mun mielestä, kun meillä kaikilla on mukanamme näitä muistoja, tarinoita ja sitä tietoa, niin kyllä meillä kaikilla on myös jollain lailla niin kuin se rooli siinä niin kuin vaalijana, sen ympäristön vaalijana ja sen tiedon eteenpäin viejänä. Tässä on vielä muutamia valokuvia. Nämä valokuvat on niin kuin aina jotenkin ihanan puhuttelevia ja ne on myös hyvin kirjavia, joka just kertoo tietenkin hienosti siitä, että miten me eri lailla meidän ympäristöön suhtaudutaan ja kiinnitään erilaisiin asioihin huomiota. Mutta sitten vielä tämä hyödyntämisnäkökulma nopeasti. Eli ehkä perinteisesti sit taas ajatellaan, että hyödyntäjiä on lähinnä ne tulevat sukupolvet jossain tuolla tulevaisuudessa. Mutta taas sitten, kun vähän yritetään tätä laajentaa, niin olisi hienoa miettiä, että miten tämä niin kuin meidän perintö, tieto, niin miten se tulisi läheisen tai niin kuin kiinni enemmän tähän päivään. Kaupunkisuunnittelu on tietenkin yksi, missä sitä voitaisiin varmaan hyödyntää vielä enemmänkin, monipuolisemmin voisi sanoa. Mutta sitten tietenkin tämmöiset turistit, yrittäjät, palveluiden kehittäminen yleensä. Ja ehkä niin kun, no me ollaan tehty jonkin verran tutkimusta erilaisista elämäntavoista, niin se on tietenkin myös se, että missä tämä voisi näkyä vielä enemmän. Tässä on sitten muutama esimerkki. Tämä on muun muassa Vääksystä, Helsingin yliopiston hanke, jossa niin kun on pohdittu, miten kulttuuriympäristöstä saisi kehitettyä hyvinvointiliiketoimintaa, hyvinvointipalveluita, uudenlaista liiketoimintaa. Ja täällä myös hyödynnettiin tällaista karttapohjaista kyselyä. Ja tämä on vielä kesken meneillään oleva projekti. Ja toinen esimerkki on sitten Lapinlahden vanhalta sairaala-alueelta Helsingistä, jossa kehitetään tätä sairaala-aluetta ja yritetään tuottaa sinne uudenlaisia hyvinvointipalveluita. Ja siinä kanssa halutaan ottaa osalliset mukaan tähän niin kuin uusien palvelukonseptien tuottamiseen. Nyt aletaan olla viimeisellä slaidilla. Eli tässä on taas tämmöinen kukkanen,
johon mä oon sitten vähän koonnut näitä erilaisia hyödyntämismahdollisuuksia, että ne on aika moninaisia, mittakaavat vaihtelee ja hyvin niin kuin monipuolisia, mitä ne mahdollisuudet voisi olla. Ja musta tuntuu, että enemmän pitäisi käydäkin sitä vuoropuhelua muun muassa niin kuin maankäytön suunnittelun ja kulttuuriympäristöjen niin kuin puolelta. Mutta ehkä mä nyt lopetan sitten tähän. Kiitän teitä ja tulkaa ihmisen nykäsemään kihasta, jos on kysymyksiä. Kiitos.